tänä kesänä on palkattu 20 nuorta 4H-yhdistyksen kautta. Perehdytys on tosi tärkeää nuorille. He saa siitä varmuutta siihen työntekoon. Ja mitä enemmän me annetaan sitten aikaa sille perehdytykselle, niin sitä enemmän me saadaan sitten myös niiltä nuorilta. Mä oon itse huomannut, että mä oon tosi tarkka ja huolellinen työntekijä. Ja mä oon saanut palautetta, että mä oon iloinen ja myös maskin takaa voi huomata, että mä hymyilen. Tärkeimpänä nuori oppii itsevarmuutta ja toisena sen, että rahaa ei saa lopulta. Vinkkeinä antaisin semmonen, että olisi oma itsensä, olisi iloinen ja avoin ja tulisi aina kysymään, jos tarvii apua. Yrittäjien pitää palkata alle 18-vuotiaita, jotta nuoret saa työkokemusta.